Täällä Pirkkalassa on mainiot retkeilymaisemat. Kaupungin älystä on lyhyt matka piipattaa luonnon keskelle rauhoittumaan. Taaporivuoren eteläpuolisella rinteellä sijaitsee jättimäinen siirtolohkare, jolla on korkeutta peräti 10 metriä. Myös pirunkiveksi tätä kutsutaan. Tämä hiidenkivi on kulkeutunut Mannerjään matkassa tänne Pirkkalan maisemille aikoina. Pirunkivi on rauhoitettu luontokorjata ja sitä ei saa vahingoittaa eikä turmella.